hakemaan koulukaan, mulla oli sinne välivuosi, niin yhden vuoden kiertelin aika paljon vanhemman veljeni kanssa vähän eri puolella Suomea. Soiteltiin kahdella harmonikalla ja hän oli siihen aikaan ihan, voisi sanoa, niin kuin pinta evankelista Suomessa hellareissa. Allakka oli 1,5 vuotta myyty täyteen joka viikko, telttajuhlia ja kokouksia oli. Polttiin se loppuukin vähän siinä hommassa sitten. Niin muistan ne monet tilaisuudet, kun jouduin ne samat puheet kuuntelemaan niin monta kertaa. Eihän niillä evankelistalla, niillä on ne määrätyt puheet, mitkä ne pitää, ja sitten kun vaihtoo paikkakunta, niin sitten ehkä eri järjestyksessä, mutta mitä sydämelle saa. Eihän sitä voi aina joka kerran puhua ihan eri asiasta. Niin mä opin ne puheet sillä tavalla, että melkein tiesin, taitaako tämä puhe, nyt tulee se kertomus, nyt tulee se ihan se dramaattinen kertomus siinä, että nyt hehkutetaan oikein sitten. Otetaan kuulijat tiukille, että kuinka tässä käy. Niin tämä oli yhdessä puheessa, minusta oli jossakin raamattutunnissa veljeni aina kertoi, että kun pikkupoika oli tehnyt jotain pahaa kauppiaalle tai oliko vähän näpistänyt sieltä ja äiti pyysi sitten, tai sanotte sinulle mentävä nyt kauppiaalta pyytämään anteeksi. Ja poika menee sinne ja saa esitettyä sitten sen pienen asian pyyti anteeksi, niin kauppias sitten sanoi, että no ei tule niin paha, kyllä sinä sen anteeksi saa, mutta hieno, että tuli pyytämään anteeksi. Niin siinä oli semmoinen avonainen, siihen aikaan kaupoissa oli karkkiastiat, niin kauppias tuli, noin hienosti tein, niin ota siitä ihan koko koprallinen karkkia. Niin poika katsoo kauppiasta. Jos setä antaisi, isompi kohta. Tämä hienosti kertoo meille, että kun mekin mennään Jumalan tykö, niin ei oteta itse, annetaan Jumalan antaa. Sieltä tulee vähän reilummin tai hän voi ottaa myös jos poiskin joskus vähän reilummin. Aina täytyy tyytyä Jumalan hyvään tähtoon. Ja nyt tämä laulu, vanha kuorolaulu, jota Matti oli toivonut. Vain sinun luonas, kallis armahtaja. Vain sinun luonas, kallis armahtaja. On pato paikka kurjan syntisen, oi siellä levon löytää vaeltajaa, ja lääkkeen tuskin syntin pahojen. Oi siellä levon löytää vaeltajaa, ja lääkkeen tuskin syntin pahojen. Kun maiset tuska tuottaa, ja kuuma kyynel silmää kohoaa. Oi armo, et on yksi, johon luottaa, ja jolta apua voi odottaa. Oi armo, et on yksi, johon luottaa, ja jolta apua voi odottaa. Kiitos, et on sydän rakastava, niin kurjallekin sykki arvoaan. Sä pienintäkään et on hoittava, ken sinun luokses vientä tuskissaan. Sä pienintäkään et on hoittava, ken sinun kun itse maistanut oot paljon tuskaa, sen vuoksi voit sä meitä ymmärtää. Jos viekin tiemme kuinka sysi mustaa, sun armos usva pilvet hälventää. Jos viekin tiemme kuinka sysi mustaa, sun armos usva.
sinussa pilvet hälventää. Muureista elon tiellä, vai lahjon kautta kulta kirkastuu, ja mikä täällä maahan sito vielä, se tuskan tulten kautta irroituu, ja kerran ymmärrämme luona siellä, on tiesi kautta.